raja. Keskellä 30, huomio, jatko oikee 30, vasen hidas, pitkä, keskellä 50. Oikee täys, 30, huomio, jatkuu, oikee täys, jatkuu, silta, 100, hyppää, jatkuu, oikee eri, 100, vasen eri, pitkä, 30, huomio, oikee hidas, pitkä, 50, vasen eri, pitkä, oikee täys, 50, vasen nopea, pitkä, 150, oikee täys, 70, vasen eri, 150, keskellä, huomio, jatkuu, oikee nopea, älä, oikee eri, jatkuu, huomio, taka oikee, pitkä, yli, jatkuu, vasen eri, oikee eri, 50, oikee eri ja vasen hidas, 30, yli, keskellä, 30, oikee täys, liikkaa, 100, vasen täys, 150, oikee nopea, pitkä, 70, vasen eri, 50, oikee eri, pitkä, jatkuu, huomio, 50, vasen hidas, älä, 70, oikee eri, liikkaa, 70, huomio, vasen eri, hyppää, 100, huomio, jatkuu, silta, jatkuu, vasen eri, pitkä, 100, keskellä, jatkuu, huomio, 30, vasen eri, yli, vasen laita, oikee, 70, taka oikee, älä, 50, huomio, jatkuu, oikee hidas, 50, vasen nopea, pitkä, 100. Huomio ja silta, jatkuu, oikee täys, 100, huomio, hyppää, jatkuu, oikee täys, 70, vasen täys, pitkä, 50, huomio, oikee hidas, pitkä, 50, vasen eri, pitkä, 50, oikee eri, pitkä, 70, vasen nopea, pitkä, 100, oikee täys, 100, vasen eri, 100, keskellä ja huomio, 50, oikee nopea, älä, oikee täys, ja vasen eri, pitkä, jatkuu, maali.